Autollakin yritetään missä vain ikinä päästään. Mutta tällä vanhalla talvitien pohjalla on reki sittenkin paras vetopeli. Kaikilla keinoilla pyritään siis eteenpäin. Palaamme jälleen Karjalan laulumaille, josta Suomen heimon vanhoja muinaisrunoja on saatu liki 5000 toisintoa. Ovathan Vienan Karjala ja Pohjois-Aulus kertovien muinaisrunojemme varsinaista kotimaata. Katoamaton on karjalaisten kunnia sen johdosta, että he ovat säilyttäneet jälkipolville vanhan runolaulun muodoltaan niin eheänä kuin mitä on tapahtunut. Sampo-runon täydellisenä säilyttämisestä yksistään ovat karjalaiset runoilijat ansainneet ikuisen kiitollisuutemme, sanoo professori Kaarle Kruun esityksessään Karjalaisten osuus Kalevalan runoissa. Nämä 10 karjalaiset kylät, jotka ovat joutuneet joukkojemme haltuun yksinomaan Pohjois-Aunuksessa, ovat rakennustaiteellisesti varsin mielenkiintoisia. Näissä rakennuksissa ja etenkin niiden koristelussa on useita sellaisia puhtaasti suomalaisia piirteitä, että niihin nojautuen on voitu luoda kokonaan uusi tyyli. Mutta jätämme jo karjalaiskylien leppoisan arkipäivän ja siirrymme sotilaittemme arkeen. Heidän on näet varustauduttava kohtaamaan talvi, joka on tullut odotettua aikaisemmin. Ja toisten on maattava vartiossa silmä ja korva terästettynä. Siellä, missä jää ei vielä kahlitse vesiä, liikutaan tavanomaisella ketteryydellä veneillä ja vesimiehinä. Kaikki keinot ovat luvallisia, kunhan ne eivät vain ole ikäviä. Vuonna 1918 kirjoitti professori Theodor Hume: maantieteelliseltä, luonnonhistorialliselta ja kansatieteelliseltä kannalta katsoen tämä maa muodostaa Suomen kanssa yhtenäisen luonnollisen kokonaisuuden, mutta on selvästi ja jyrkästi eroitettu Venäjästä. Itä-Karjala on suomalaista maata, ja tämä perustosiasia ratkaisee kysymyksen. Ja edelleen kirjoitti professori Hume: loppujen lopuksi on muistettava, että suuret historialliset ja yleisinhimilliset näkökohdat ovat ne, joiden tulee ratkaista tämäkin asia. Ja niiden noudattaminen tulee, kuten ennenkin kansojen historiassa, lopulta parhaiten suojaamaan meidänkin maamme vastaisen kehityksen ja turvallisuuden.